meillähän vaikka paskarella, niin meillä on tässä pikkuinen vinkki, mitä voi paskarella. Ja meillähän on hirveen oudot nämä tykötärpeet. Siis kaikiltahan löytyy nämä sieltä omasta leiristä. Pari tällaista tyhjää tölkkiä. Ja niin sanottua Jooseppia. Joosep teippi. Kaikkien teippien iskejäistä. Jeesus tuli vasta sit sen jälkeen. Sitten meillä on pari nipparia. Joo, ja sitten tehdään tästäkin paskarellaan aika kiva takalaukku, mutta menemme asiaan. Joo. Otamme tölkin, mikä on toivottavasti juotu tyhjäksi jo tänään. Tai vaikka eilen, jos ei tänään enää maistu. Yhdistämme tölkin. Jesarilla. Ei kun Joosepilla. Oho niin jeeteeppi saakamme hiljaa. Itulla on vähän huono muisti. Ulli, kuule oli siinä hiljaa. Mihin mun se piti se teippi panna? Tähän tietenkin. Varo mun kätösiä. Jäikö se sormi jo? Teippi. Ei se katkea Jeesus sentään. Hän sanoi, että se on kostea. Voisiko kukaan auttaa? Tikutakulla laitamme poikki sen. No, tämä. Pystyvätkö kaikki tähän? Tämä oli ensimmäinen vaihe. Näin, ja sitten me jatkamme tästä vielä. Noin. No niin, ja otapa sinä kuule sitä Jooseppia lisää. Tästä saattaa tulla aika kiva. Tätä on reenattu ainakin kerran. Mutta kiva harrasteväline tuli silloinkin. Oi, nythän se katkesikin jo melkein. Poikki meni, että pois. Eri kivaa! Varmaan tulee tosi upee! No niin, ne on kaikki saanut juotua leiristä ainakin nämä 3 tölkkiä jo tyhjäksi. Ja jos olen varsinainen loppis, elikkäs loppaisu, niin silloin on jo 4. tölkki tullut helposti tyhjäksi. Jos se oli, niin kamerata voi lainata, haha. Ota taas sitä Jooseppia. Mä modifioin sitä vähän. Taas se Jeesus laittaa, ei kun Joosepi vastaan vähän. Näin. Sillähän on runko valmiina. Jee, taas tulee tosi upee. Aika. Oho, ei voi että se on upee, mutta siitä puuttuu stonga. Me teemme sen nyt sen stongan tästä nipparista. Ottakaa 2 nipparia, laitatte ne vastakkain niin sanotusti. Ja Kyllä toi Ittu on niin kätevä emäntä. Voi jumala. Mä oon Ulkku ja tää on Ittu. ja tää on kaiken yhteinen harrastusväline. Taitaa tulla varsinainen apinakiikku. Enpä uskoisi, mutta laitetaan siihen kumminkin peili. Näemme, että milloinka ne tulevat ne omaiset sieltä takaa. Ja tämänhän saa kätevästi sitä pikku nipsukasta, mikä on siinä tölkki, mistä te olette koputtanut ja avanneet sen. Siitä saa kätevästi. Oliko se nyt mikä sokka irti? Voi joku sanoa, että huusi sieltä sokka irti, niin se voi olla se. Sokka irti! Joihin päivin öi. Hän ei muista, mutta haitat se. Malttia kyllä nähdään, milloin omaiset tulevat perästä.
Koska sieltähän ne tulevat kumminkin. Ennemmin tai myöhemmin. Vähän jäi hiksalleen. Haittaako se, jos peili näyttää? Se ei ole teidän vikaa, jos naama on vinohan, se voi olla peilin vika. Oi, kyllä se on upea. Melkein yhtä hyvä kuin ensimmäinen prototyyppi. Mutta minä lisään tähän vähän sitä Joosepia. Ai että on upea! Menee kätevästi tikutahulla. Oi, saattaa jäädä tukka välillä väliin, mutta ei anneta sen haitata tahtia. Joo, mutta tossa menee kätevästi aikaa reilusti, jos tukakin vielä sekoittaa sinne väliin. Meillähän sitä on sitä karvaa. Karvaa, joo! Hei, meillä ei ole liimaa. Eikä ole vejetty liimaa yhtään, hei. Ei ole kopioitu ketään. Ottaa punainen veri. Ai että on upee! Mulla on niin ihana toi mun kätevä emäntä. Ai että eikö se oo hieno stonga ja speelarit? Seuraavaksi paskartelemme takalaukun. Kaikillahan on tyhjä jesari rulla. Elikkäs tällainen. Tässähän saa kätevän satulan niin sanotusti. Ei kun hän meni asioiden edelle. Ei se, mitään. Paskartelemme edelleen, sitä huolimatta. Katsokaapa, siinä on hieno niin sanottu selkänoja. Ja laitamme sen tietenkin kiinni, ei liimalla, mutta Joosefilla. Anna mennä vaan. Tuntuu niin kivalta. No, miltä se nyt jo näyttää? On vähän mennyt sekaan karvaa. Haittaako se? Mutta mitä olisikaan moottoripyörä ilman kuljetuskalusta? Ja mistäkä me sen teimmekään? Täytyyhän pyörässä olla takalaukku! Ja meillähän on sellainen, tällainen, mikä löytyy jokaisen motoristin leiristä sunnuntai-aamuna. Tästä puuttuu enää yksi asia. Jos haluaa aidon fiiliksen, niin laittaa mehiläisen tulitikkulaatikkoon, niin että on ihanat surinat. Joo! Mutta pyörältä puuttuu vielä nimi. Kaikilla lapsilla, jotka syntyvät, täytyy olla nimi. Mikä laitamme olkoon tälle nimeksi? Kuule ittuni, oisko se Panu 20V mitään? Joo! Se on tosi hieno! Siis jumalation on upee! No niin, ja sitten kaikki vaan homsaamalla paskartelemaan. Ja loppulaulu tulee tässä. Moottoripyörä, moottoripyörä, skootteri on lälläripyörä, mutta kokkuus tartu en. Ja Kari, tulepa tänne, luovutamme tämän sinulle.